Mulla on sekä työssä että harrastuksessa tosi tärkeää, että on asetettu tavoitteita. Mä oon valmis antamaan kaikkeni, että niihin tavoitteisiin päästään. Mä oon Tiina ja mä toimin palveluvastaavana Elenia Palvelut Oy:ssä. Eli mun tarkoituksena on varmistaa, että meidän asiakaspalvelijoilla on hyvät ja toimivat työkalut asiakkaiden palvelemiseen. Mun työpäivään kuuluu hyvin paljon erilaisia palavereja, yhteistyötä eri elenialaisten ja meidän yhteistyökumppanien kanssa. Triathlonhan koostuu kolmesta eri lajista, uinnista, pyöräilystä ja juoksusta. Ja siinä on monia eri matkavaihtoehtoja. Pääsee siellä sitten toisaalta tyhjentämään ajatuksia niistä työasioista. Sellainen asia, mitä on pitkin päivää pohtinut ja pyöritellyt mielessään, niin siihen keksiikin sitten siellä ratkaisun yhtäkkiä. Se maaliintulon jälkeinen hetki, kun ne vaivat ja kaikki väsymys yleensä haihtuu. Sen tunteen, kun saisi jotenkin purkitettua, niin siitä olisi varmasti arjessakin monesti hyötyä. Mä oon Tiina ja tavoitteet tuo mulle energiaa.